Me olemme töissä, me olemme töissä, siellä on Simo. Me olemme töissä, me olemme töissä. Hei, oi saatana. Mitä vittua Simo? Päästi akku tästä työmaalle katsomaan. No juu. Omin luin. Aika urakas tää kyllä. On joo. Mikä tulee mustaakin? Noista on kesä nää. Joo, tästä juuri tekee. No niin. Me olemme töissä. Me olemme töissä, me olemme töissä. Tuolla on tommonen Bluetoothin paska. Niin radio toimii. Jee. Ja poliisia äsken meidän ohitte. Jee. Täällä me katsellaan YouTube-tutoriaalia, että miten tää toimii, tää loukun viritys. Joo. Okei, tää on kyllä erilainen, toista ei saa mitään. Juu. Hyvät kaiuttimet.